Mä oon Alisa. Ja mä oon täällä, koska mun mummi ei luultavasti olisi kestänyt, jos mä en olisi käynyt ripariin. Mitä toi nyt oli? Mun on ihan pakko kysyä, että mikä tässä on niinku pointtina. Onko sun menkat vai mistä kysymys? Pelataan mimmeen. Joo, no mitäs se ei halua voittaa? Sun on aina pakko hankkia itsellesi joku ongelma. Se on vaikea elää ilman seksiä, kun se on aloittanut, mutta ettehän te voi siitä mitään tietää. Mitä vittua mä teen? Otat rauhassa, etkä sekoile. Mä voisin lähettää sut kotiin ihan saman tien. Jos puolet leiristä itkee tuolla, niin se ei ole hyvä merkki. Kato, mä sain tekstarin Jumalalta. Siinä lukee, että sano Ellalle, että älä oo noin vitun nolla.